15 ulos. Joko? Otanko eukalla? No joo, mitä sä tässä enää teet? Laitaanko peliin? Joo, vetäänkö talismania? Vai pottia? Tupla eurolla. Kato kuvaa hyvin. Joo. Oi perkele. 15 ulos. Paljon tulee? 4 euroa. Ei paha. Eurolla. Talismania eurolla. Talismania eurolla. Talismania eurolla. Tämä jää. Niin vielä, ja sitten 40 senttiä joskus, että 15 euroa ulos. No niin, antasko. Tuplaillaan se. Yrittää saa sitten 20 jos tuplaa vaan. No niin, otetaan talteen. Ei muuta kuin eurolla vaan. Mennään mustaamaan meidät ehkä. No niin. Tuplataan tätä se 20 nyt. Nyt tuplaat niin, että sai se 20 ulos. No on paljon. Häh? JP, eurolla. Eurolla. Eikö nuo tuu oikeesti paljon? Jätä nyt jotain semmoista peliä, mitä ollaan. No niin. Niin 40 senttiä vielä sitten. No niin, mä tätä ulos.